Mä oon usein miettinyt, että meidän likka on ihan sievä. Mutta se tulisi paremmin esille jossain pienemmässä kaupungissa. Tommosella pojalla on paljon ottajia. Sulata tehtiin. Tällainen valehtelu on mulle hyvin vierasta. Rante voi ruveta kattelee jotakin vähän simpsakampia. Ois siinä tuorettakin ollut. Mä syön tämän vanhan pojan ensin. Sä et ole vielä koskaan päässyt käsiksi tuoreisiin leipiin. Näin on.